Se Mika on sen hatun varastanut. Mitä? Kenen hattu, Tuukka? On se Mika. Mitä? On se Mika hatun varastanut. Kyllä olet. Mika on, mä en ryöstänyt oo. Ainakaan mä en oo ry... Missä joo, mä... taikuri Max vei sen. Mä tajuin sen tuli taivaassa. Mä tein vaan chimsalapin. Mä tajuin sen sinne päähän. Mitä? Enkö aika kätevä taikuri minä? Mikä on hattuni alla? Helkkopperi. Aivan oikein. Kattokaa. Kattokaa. Joo. Tämä oli helikopteri. Kato. Tää. Kato, tää luukku menee kiinni. Ja tällä tuli pimiä kato. Loks. Loks, loks. Kato tässä. Apua. Apua. Tällä. Tällä. Lähde ulos kyllä. Aa, kiitos! Lähdetkö sä tänne? En. Jää vain.